Tehdäänpäs yksi tämmöinen pieni vinkkivideo tähän väliin. Mennään tänne. Etsi. Sitten kirjoitetaan rek. Aloitetaan tosta. Tulee rekisterieditori. Sitten tosta suorita järjestelmä valvojana. Kyllä. Päästään tämmöiseen tilaan. Nyt mä näytän, millainen Windows-updatea voi vähän viivyttää enemmän kuin se oletus 5 viikkoa. Varoituksen sana kuitenkin, tämä rekisterieditori on sitten semmoinen, että jos täällä menee jotain pieleen, niin se saattaa sekoittaa Windowsia sitten todella, todella pahasti. Jos ei tiedä, mitä tekee tai ei halua, on epävarma, niin pyytää sitten vaikka jotain kaveria, joka osaa. Niin ei sitten pahasti pieleen ainakaan, jos joku osaava tekee. Tämä tosiaan on nyt vähän tämmöinen, ei ehkä ihan aloittelijoille mallia, mutta kuitenkin. Täällä mennään tämmöiseen kohtaan kuin Hawkey Local Machine. Sieltä otetaan tämä software. Avataan se. Sitten mennään niin pitkälle, että löytyy Microsoft, joka on tossa. Sitten mennään ihan tänne alas asti. Täällä on tällainen kohta kuin Windows Update jossakin. Se on tossa. Avataan se. Sitten on tämmöinen kuin UX. Mennään sinne. Ja tässä on Settings. Settings. Täällä on nyt sitten jo kaiken näköistä valmiina. Active Hours End tarkoittaa milloin. Siis siellähän saa asetuksista säätää, että milloin kone on käytössä, niin se ei sitten päivittele silloin. Oletuksena tämä nyt ei ole, mutta nyt mä näytän vähän, että millainen tämä tekee. Niin tässä oikealla puolella hiiren kakkoskorvaa uusi. Devoid-arvo 32-bittinen. Napautetaan sitä, niin tähän tulee uusi arvo. Ja tähän no sitten ihan kirjoitetaan vaan, no se näkyy nyt tuolla ylhäällä. Tähän kirjoitetaan tämä Flight Settings Max Pause Days. Ja tämä täytyy olla täsmälleen näin, mitä tässä lukee. Isot ja pienet kirjaimet, noin. Mä nyt poistan ton, koska mä olen se tehnyt. Sitten kun se on tehty, niin tuplaklikataan tätä. Aukee tämmönen. Nyt valitaan tästä 10-järjestelmä. Ja sitten tähän laitetaan se, että montako päivää halutaan viivyttää sitä. Mä olen nyt pistänyt 90 päivää, joka on siis noin 3 kuukautta. 10-järjestelmä naputetaan 9, sitten painetaan OK. Mä nyt peruutan, kun se täällä mulla on. Ja tässä on nyt homma valmis. Sitten kun mennään tänne asetuksiin, otetaan täältä Windows Update. Tässä keskeytä päivitykset. Täällä tulee nyt sit enemmän vaihtoehtoja. Nyt se näyttää 7 viikkoa ilmeisesti sen takia, kun mä olen nyt ainakin jo viikko sitten estänyt tai keskeyttänyt tuo. Periaatteessa jos tuohon pistää 3652, niin täällä pystyy sitten, tuleeko siitä sitten 10 vuotta eteenpäin. Eli sen päivien määrä, mitä isommaksi pitää, 180, olisi noin 1,5 vuotta. Niin tässä sitten pystyy valita, kuinka pitkään se menee. Ja sitten jos haluaa peruuttaa tämän oletuksen, niin valitsee ton ja painaa delete ja vahvistaa poisto, niin silloin se asetus poistuu, se päätyy siihen, mikä se oli alun perinkin. Että tällainen pikku vinkki tähän väliin. Ja tämä tosiaan täytyy suorittaa järjestelmävalvojan, tämä rekisterieditori. Muuten se ei sitten kytkeydy tuolta päälle. Että näin. Toivottavasti tästä on jollain jotain apua. Mä ainakin tykkään, että päivityksiä saa viivyttää enemmän kuin se oletus 5 viikkoa. Niin sopii mulle ainakin tämmöinen hyvä. Ehkä jollakin mullakin. Ei mitään, kiitoksia katsomisesta ja palataan taas asiaan jossain vaiheessa, kun jotain asiaa tulee ja vaikka asiaa tulisikaan. Moro!